Hello! Moi. Tää on tämmönen niinkun ilmoitus. Video. Mä kerron tässä alussa, kun me ollaan tilattu tästä eBaystä muutama petsiä. Ja Me tavaraa ja ollaan tilattu tämmöstä. tälle Aliselle ja sitten minulle Alishalle, koska minä puhun huonoa suomea. Olen mamu. Niin, mutta kuitenkin. En ole oikeasti mamu, mutta niin sitten mä vaihdan tän tyypin siihen, koska mulla ei ollut muuta kollia. Ja mullakin vaihtuu olla siis tyyppi. kollia. Ja siis se vaihtuu semmoiseen söpöön, te näette sitten. Tai siis me ei puhuta niistä enempää, että mihin ne vaihtuu, mut meillä vaan vaihtuu. Niin, mutta siis se saattaa tulla aika myöhään se video, koska niin. Joo, että niin, mennään suoraan tietojen pariin, Ei kun faktoihin, joo. Niin, ja tää on muuten faktavideo. Tai niinku tää on fakta-ilmoitusvideo, tai tää ei oo niinku periaatteessa fakta, että jotkut näistä on niinku semmosia tietoja. Niin, tietoja. Tai tämmösiä. Faktatieto, sama asia, fuck up. Joo, no niin, mennään suoraan videoon. Hetkinen, odota. Moikka! Hei! Odota. Eli videoita ei tuu kauhean kertaa, koska Me asutaan eri paikoissa ja sit mä ei Tai siis siis- raahata tavaroita, niin, koska se on niin vaikeeta. joo, eli niin kun, me ei tiedetä milloin tulee videoita, aina kun kerkee ja silleen pystyy. Ja muuten tää ei oo faktavideo, tää on tiedotusvideo tai tämmösiä Tai niin. tietoja. Niin, Joo, kaikki juttuja. niiltä tuli selväksi Niin, jo. tää on siis ensimmäinen No tieto. niin. Kuten tuossa alussa me sanottiinkin, niin että nämä meidän tyypit vaihtuu, mutta sitten kato, nämä meidän talotkin myös vaihtuu, koska Talot ja huonekalut ja tämmöiset, koska todellakaan me ei jakseta Vieläkään. raahata niin kun, niitä paikasta toiseen, joten edelleen. niin. Mut eikä me asuta edelleen samassa paikassa. niin. Ja mä en jaksa Samassa tuoda. kaupungissa, mut niin Ei kun eri kaupungissa. Mä asun kato Espanjassa. Joo, joo, no niin, moikka. Eli tänne Eli- tulee paljon sarjoja. Ja meillä on luvassa tulossa Kauhusarja. kauhusarja ja sitten semmoinen yllätyssarja. Ja se yllätyssarja, niin sitä nimeä me ei kerrota. Me tiedetään se kyllä, että mikä se nime on, mutta se on vaan semmoinen yllätys, koska se yllätyssarja tulee ennemmin kuin kauhuleffa. Joo, mut mä toivon, että mä oon ehtinyt ne mun eBay-jutut, niin me tehdään siitä sit video kuitenkin. Mutta kuitenkin niin sit me saan vaihdettua mun tyypin siihen suoraan, että joo. Joo. Ja sit mä laitan siihen semmoisen sininen pannan. No niin. Eli siis Niin, joo. me toivotaan, että te tykkäätte meidän videoista ja tämmöisistä, koska me ei olla maailman parhaita niin kun, LPS-tubettajia, niin. me vasta aloitetaan. ja me koko- kuvataan puhelimilla ja tämmöisillä, niin, koska ei oo muutakaan. niinku ei ole varaa, tai niinku silleen, Kyllä on varaa, mutta ei jaksa ostaa kameraa, kun Niin. mä en osaa käyttää niin vieläkään. niin ja silleen niinku ei Koska ole mä järkeä. tiputan sen. Tai, niin. Tai silleen, ymmärrätte kuitenkin varmaan ehkä, mutta ihan sama, että toivotaan, että tykkäätte meidän videoista tämmöisistä. Joten joo. Jos joo, niin nyt mennään faktoihin. Eli fakta numero 1, tai no ei me nyt ruvella, kiinni. ei me ruvella nyt sanoa mitään. Ruvella. Joo. Me ei nyt ruveta sanoa mitään numeroita, koska Niin. ei osaa puhua. Joo, ja toi eka, Ai. eka juttu on se, että mitä me harrastetaan oikeassa elämässä, tai niinku silleen. Mä harrastan Voimistelua, Ratsastus. voimistelua. Ratsastus. Ratsastus on parempi. Minä harrastan voimistelua. Wow! Tuttu! Ai, ootas. Nytte. Piu! Noin. Ja mä osaan aika monia asioita voimistelussa. Niin kuin oikeassa elämässä. Oikeesti tosi monia! Oikeesti ihan sairasti. Ja kaikki kärrypyörii jne. Joten joo. Jee! Tää oli nyt tässä tämä koska video. meillä ei ole aikaa enää tehdä, koska meillä on paljon tehtävää. Niin, Pitää suunnitella sitä sarjaakin vielä. niin ja tälleen. Joo, mutta olisi kiva, jos tilaisitte, jos te Ja katsotte. tykkäisitte. Niin, ja kertoisitte kavereille tästä kanavasta, koska me oikeasti tykättäisiin ja arvostettaisiin, jos Todella tilaisitte paljon. tämän kanavan. Joo, mutta joo. Moikka moi! Ja nähdään seuraavassa videolla. Hei hei. Apua, mä en osaa.